Heipä hei. Minulle toi pari päivää sitten postikirjeen, joka säväytti ja melkein vei jalat alta. Tässä lukee tasavallan presidentiltä. Ja siinä on postimerkkinä Suomen lipun kuva. Herra Aku Eronen ja Soili Niittymäki, ja sitten on tuo osoite. Kun sain tämän, niin vein tämän vaimolle, joka oli silloin myös kotona, ja sanoin, että avas sinä, että ennen minä hirviä avata, että mitä siellä oikein on. Ja tällainen kirjahan siellä oli, tai kortti. Siinä on kohokuvioinen vaakuna tuossa ja tässä lukee, että tasavallan presidentti puolisoineen kutsuu teidät, herra Aku Eronen ja Soili Niittymäki, itsenäisyyspäivän juhlavastaanotolle linnaan. Ja sitten on vähän muita tietoja tässä ja maininta, että juhlapuku ja kunniamerkit. Ja esteen sattuessa toivotaan ilmoittamista. No, pienemmät menot saa nyt kyllä jäädä. Tämä on sellainen kutsu, joka on suuri kunnia ja monet tästä haaveilevat. Itse en ole edes osannut haaveilla siitä, mutta meille tämä kutsu nyt kumminkin tuli ja aivan varmasti aiomme käyttää tätä. Ellei joku sairaus tai joku sen kaltainen este yllättäen ilmaannu mitään. Olemme tästä kutsusta tietenkin erittäin iloisia, yllättyneitä tietenkin ja hieman ylpeitäkin. Arvelisin, että tässähän ei mitään syytä kerrota, miksi ansaitsen tällaisen kunnian, mutta itse olen ajatellut, että tämä voisi liittyä niihin vapaaehtoistehtäviin, mitä olen aika monia erilaisia tehnyt ja mahdollisesti myös tähän, kun 3. päivä joulukuuta on vapaaehtoisten päivä. Se on kansainvälinen, globaali, mutta myös Suomessa valtakunnallinen, niin minut on siihen nimetty yhdeksi päivän kasvoksi. Ja tässä merkeissä puhun myös huomenna sunnuntaina messukeskuksessa vapaaehtoistyöstä. Mutta olemme erittäin ilahtuneita tästä presidenttiparin kutsusta ja ylpeitä ja ilomielin ja hieman jännittyneenä toki, niin aiomme osallistua näihin valtakunnan ykkösjuhliin. Kiitämme kutsusta presidenttiparia.